Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä ja olen nyt tässä saunalla. Tässä on tää, pitäisi alkaa rakentelemaan. Kun tää on niinku, tässä on pesu ja sauna siellä samassa. Ja tuolla on noin lauteet ja pesutilain tässä samassa. Tää on siitä huono, kun jos lämmität kuuma, niin sitten voi pestä, kun on niin liikaa kuuma. Ja toinen juttu on tässä, kun heität löylyä tässä tonne noin. Sit se lämpö vaan tulee tästä näin. Ja sit se hävii jonnekin tänne. Et se on huono puoli tässä saunassa. Et meinasin tähän näin. Alkaa väliseinää tekemään tähän näin. Sittenhän siitä tulee erittäin hyvä. Sitten se on hyvä pesutila tällä puolella. Ja saunatila on tällä puolella. Mä kattelin, mulla on uusia tiilejä jonkun verran, sitten on vanhoja tiilejä. Sitten mulla on tuo pihalla vielä tiilejä. Pitäis tiilet riittää tähän näin. Mitähän tää on 2 metriä varmaan korkeutta. Et meinasin tälleen näin. Tohon tulee noin, sit tohon tulee ovi. Tosta jatkuu. No tohon tulee puolikas tiili. Mut niin. Niin mä meinasin alkaa rakentelemaan. Sit nääkin katoin, että nää saa vielä. No tää varmaan tulee osana palasina pihalle, jos mä tän joskus vaihan. En ainakaan vielä. On tää vähän ruosteella, mut vedet pysyy vielä sisällä. En vielä vaiha, mut sen saa kyllä tosta ovesta pihalle. Ja toi mahtuu kans ovesta pihalle. Semmonen idea olisi tehdä. Meinasin, että pistän GoPron jonnekin tänne nurkkaan. Niin kuin tänne näin. Niin kuin jotenkin näin. Ja sit pistän timelapsen päälle, niin sit tulee nopeutettuna, kun mä tätä rupean rakentelemaan. Muurailemaan. Että semmoista olisi tarkoitus tehdä. Tässä lähiviikon aikana, en ehkä tänään, tai tänään ehkä aloitan ja katsotaan. Niin, nyt aletaan työlle aletaan. Voi miten mä nyt sanon, aletaan tekee työtä. Hakkaamme töille ja... Eli, siinä on nyt vähän hahmoteltu. Ne ei vielä ole kiinni, nää kaikki virki, mutta siinä mä rupeen kohta sekoittelemaan. Vesi tuli vähän ton verran, koska oli jotain paskaa tuolla, mutta ihan sama. Sillä ei mitään väliä. Tuolla on noi kaikkia. Joo. Ei katsi muuta. Mun pitää katsoa, mihinkä mä tän kameran saan hyvin. Varmaan tänne ylös. Sitten pistän timelapsen pyöriin ja katsotaan.
Niin. Nyt on näin paljon tullut tehtyä tosta ja tosta. Sitten olisi vielä yli puolet jäljellä. Mut nyt tässä kävi semmonen juttu, että mun loppu uudet tiilet. Nyt pitää näissä vanhoissa ruveta tekemään. Et sit siitä ei tuu ihan niin siisti. Ei tuu ihan näin siisti. Kyllä mä sanon, että aika siisti sähkömiehen tekeleeksi. Et joo. Vaihdetaan ruvetaan näillä vanhemmilla tiileillä tekemään. Tää on vähän huono, että kun jotkut on paksumpia, jotkut on ohkaisempia. Mut tehdään nyt niistä.
Joo, on muuten aika lailla valmis tää väliseinä. Täällä tuli tehty uudesta vanhasta tiilestä sekasi ja tonne tuli laittu uretaan niin tonne väliin. Pitäis leikata noin varmaan pois. Tästä ovi on vähän rätsetti. Tää on tämmönen. Täällä on nyt pimeä, mulla on sähköt ja kesken. Sähköhommat kesken, mutta tänne tulee valo tänne sisälle. Tää on ihan hyvä. Ovi pysyy magneetilla kiinni. Tietysti tässä olisi tullut hyvä, niin kun, kattokaa, uudet tiilet. Ne on tollaset ja vanhat on, no. Vanhat on vähän eri paksuuksia. Ne on imännyt vuosien mittaan vettä ja sit ne on vähän muuttanut muotoa. Tuli nyt tämmönen. Ihan hyvä. Eilen testasin jo lämmitin saunan, niin toisella puolella oli 18 astetta lämmintä ja täällä oli, olisiko täällä oli 30, 30, 40, 30 varmaan, en mä kattonut. Mut kuitenkin silleen, että nyt on hyvä pestä tällä puolella ja toisella puolella hyvä sauno. Että onnistu tää remontti. Että joo, eipä siinä. Se on moro.